tunkaitumaan, rehti ja rehellinen, ja täällä ei tuumita, täällä toimitaan. Luontoa ja kaunista maisemaa ja sitten täällä on mukavia ihmisiä myöskin, asuu tällä punkalaitumella. Punkalaitumella parasta on tila, luonto. Lapsille ja nuorille on hyvin palveluita. Punkalaitumella on erittäin hyvä yrittää. Tämä on sopivan pieni paikkakunta ja meillä on täällä näin paljon uskollista työvoimaa, jotka täältä tulee. Kelpaa juosta ja treenata ja jalkapalloa, siinä on hyvä pelata ja kaikkea. Että kyllä niin kuin siis miettii tällä pientä paikkakuntaa, niin on niin kuin tosi hyvä. Lähiruokaa viimeisen päälle tehdään samalla tilalla loppuun saakka pakettiin valmiit tuotteet. Punkalaitumella on mukava asua ja elää.